Joo, mä muutaman sanan sanon. Mulla on viikonloppu oikeastaan mennyt lastenhoidossa ja vähän sairastuvan hoidossa, eli mä oon ollut vähän hoitaja ja isoäiti, äiti ja puoliso ja mitä vielä tässä viikonloppuna. Aika kiireen keskeltä sieltä tulin, mutta aina siellä takaraivossa on kuitenkin tämä kokous ollut mielessä ja sinänsä mukava nyt, että ollaan tässä. Mä olen nyt tällä hetkellä lukenut Vanhaa testamenttia parasta aikaa ja siellä kun niitä, oliko se nyt 3. Mooseksen kirja, kun siellä on näitä kaikkia uhria, on syntiuhria, ruokauhria, kiitos- ja ylistysuhria ja heilutusuhria. Ja niitä sitten näitä pässiä ja kyyhkysiä piti aina sitten mettästää jostakin. Mä ajattelin, että on se ihana, kun Jeesus on kuollut meidän puolesta, että meidän tarvitsee minkään kyyhkysien perässä juosta tuolla, saada niitä kiinnittää jostakin pässiä kattella ja niitä meidän takia uhrata. Että on yksi syntiuhri ja se on Jeesus Kristus. Ja se on kerta kaikkiaan, joka pitää ja se on niin ja aamen. Ja siinä kun Raamattua luken, niin mä oon huomannut yhden asian, jota mä en silloin, mä oon ihan pienestä asti ollut uskossa, jos joku ei tiedä sitä, niin se on ollut sitä ulkoa opittua juttua. Se, että se menee täältä päästä sydämeen, niin on oikeastaan se vasta täällä aikuisiällä ruvennut elämään sana minun kohdalla. Ja kun on lukenut, niin olen huomannut, että ahaa, nyt tästä Jumala puhuu mulle, mikä paikka se sitten milloinkin on. Ja kun mä oon sen huomannut, niin siinä on ollut sellainen tunne, kun tiedätte, kun perhonen tulee tiukasta kotelosta ulos, niin siinä tulovaiheessa niin se hetki aikaa on paikoillaan niin, että elämän voima lähtee niihin siipiin. Ja hän oikaisee, tämä perhonen oikaisee siipensä ja sitten se lähtee lentoon. Et niin kun jotakin sellaista jännää elämää on lähtenyt tulemaan eri tavalla kuin mitä se on, kun ulkoa oppii näitä asioita. Ja se on ollut tosi ihanaa. Ja nyt mä niin kun odotan taas tänä päivänä Maaritin esityksessä ja puheenvuorossa jotakin taas uutta. Millä tavalla voi Raamatun sanaan paneutua. Ja mä saan koko ajan niin kuin rakentua siinä, vaikka tuntuu kuinka, että nyt mä en jaksa enkä ehdikään, mutta sitten kun pysähtyy Raamatun äärelle, niin huomaa, että tässä taas oli se sana, mitä Jumala halusi minulle puhua. Kiitos siitä Herralle. Me voimme kaikki nyt tämän kokouksen jälkeen, meillä on työkaluja, millä tavalla me voimme tutkia Jumalan sanaa. Tällaista pientä puheenvuoroa. Teille. Mä oon nyt ollut tuolla valtakunnan tapahtumassa Seinäjoella eilen yhtenä pääpuhujana. Niin mulla on vähän tällainen irtonainen olo vielä, kun nuorten kanssa on. Tosi kiva oli. Niin oli kiva, kun järjestynyt tämä vierailu. Sitten täällä me kesäjuhlilla tosiaan kirjapöydän äärellä taidettiin tutustua. Niin nyt oli sitten kätevä tulla täällä käymään. Niin kuin heti aluksi tuntui, että on niin kotoisa tunnelma täällä. Ja on niin kiva se, miten te puhutte. Teidän murret tekee niin mulle tosi sellaisen lämpimän olon. Kotoisa olon, siis vaikka mä en yhtään ole täältä päin kotoisin, mutta sitten tulee sellainen lämmin olo. Niin kiva olisi nyt, mun tekisi mieli jututtaa teitä enemmän kuin minun puhua täällä. Ja oli kiva nähdä erilaisia maisemia. Tää länsipuoli on mulle vieraampi. Mun vanhemmat on Pohjois-Karjalasta kotoisin, niin mä aina sit sanon, kun Amerikassa on asunut siellä, niin aina luettelee, että minulla on irlantilaista ja saksalaista ja mitä verta niillä on. Niin mä aina sanon, että mulla on karjalaista. Mä oon etnisesti karjalainen. Mutta nyt asun Keravalla, Korsosta Vantaalta kotoisin, siitä Keravan naapurikylästä. Ja 2 vuotta sitten tulin Etelä-Afrikasta, jossa olin lähetystyössä 7 vuotta Suomeen. Ja nyt olen
sitten Tampereen missionuorten tiimissä töissä. Sitten kun mä tulin silloin Suomeen, niin mä mietin, että muutanko mä Tampereelle vai muutanko mä Keravalle. Ja päätin sitten muuttaa Keravalle, koska mun vanhemmat asuu siellä ja vanhemmat vanhenee ja tarvii enemmän tukea. Ja nyt ei perjantainakin ennen lähtöä kävi siivoamassa siellä. Että on ollut tosi kiva saada olla niin kuin nyt, kun mä olen yli 20 vuotta tai parikymmentä vuotta asunut ulkomailla, niin nyt saan olla sitten vanhempien kanssa viettää aikaa enemmän. Ja mä oon tullut uskoon 25-vuotiaana vuonna 1987 ja tulin uskoon Interrailillä Saksassa. Ja jokuhan tässä kertoikin, kun oli lukenut, kun pari vuotta sitten oli siinä Viikkolehden Hyvä Sanoma -numerossa mun todistus. Olitko sinä? Joku teistä? Sinä mainitsit, joo. Niin mä olin Interraililla Saksassa ja mulle matkustelu oli kaikista tärkein niin asia. Mä halusin uusia kokemuksia, mä halusin sellaisiin tilanteisiin, missä joutui vähän käyttämään luovuutta ja ongelman ratkaisukykyä uudella tavalla. Mua kiehtoi se. Ja sitten mä tulin siellä uskoon, kun kävin semmoisessa Marjasisarten luona, tällainen evankelikaalinen nunnajärjestö. Ja ensimmäistä kertaa elämästä tajusin, että mä oon syntinen. Ja kun mä olin kyllä niin kuin rukoillut uskontulorukoukseen 3 vuotta aikaisemmin ja pitänyt itseäni uskovaisena. En tiedä mistä se Jumala laskee ne päivämäärät, mutta en mä ollut koskaan tajunnut sitä, että mä oon syntinen ennen kuin sitten. Ja sitten kun mä tajusin, että mä oon syntinen, niin sitten mä tajusin, että miksi se Jeesus on tärkeä. Kun mä olin vähän käynyt kirkossakin ja sillä tavalla ajatella, että no mitä ne aina jauhaa tuosta Jeesuksesta ja armosta ja synnistä. Nyt mä tajusin. Ja sitten kun mä tajusin, että mitä Jeesus on tehnyt mun puolesta, niin sitten, että mä annan elämäni hänelle, että ole mun pelastaja, mutta ole mun Herra. Ja mä tästä teemasta puhuin tuolla valtakunnan salissa. Valtakuntatapahtumassa. Vähän nyt on lennokasta näköjään. Toivottavasti tämä ei teitä häiritse. Valtakuntatapahtumassa eilen, että mitä se maksaa, kun lähtee seuraamaan Jeesusta, maksoi mitä maksoi. Ja välillä tulee kärsimystä ja kipua, mutta kun roikkuu Jeesuksessa kiinni, jos sinä olet nyt semmoisessa tilanteessa, että on vaikeaa, älä päästä Jeesuksen kädestä irti. Hän on sun kanssa ja hän on uskollinen ja häneen voi luottaa. Se on ainakin tähän asti ollut mun kokemus, vaikka olen ollut usein raivona hänelle ja pettynytkin monta kertaa. Mutta nyt mä oon tehnyt viestintäalan hommia pääasiassa nämä 30 vuotta sen jälkeen, kun tulin uskoa, sitten Jumala pian johdatti mut hengelliseen työhön eri tavoilla. Mä oon asunut Kiinassa 2 vuotta, opiskellut siellä Kiinaa, tehnyt ystävyysevankeliointia. Sitten mä olin katulähetystyössä New Yorkissa 8 vuotta tiedottajana. Ja Suomessakin olen tehnyt erilaisia kristittyjä yhteisiä viestintäjuttuja ja evankelioimista edistäviä hankkeita ja monenlaisessa on ollut mukana. Ja televisio, uutisia, kristilliset sunnuntai-katsaus, kristillinen televisio, uutislähetys, sitä tehtiin ja sitten mä opiskelin dokumenttiohjaajaksi ja halusin sitten, kun mulla on journalismitausta, niin sen kirjoittamisen sijasta tehdä videoita, kun se liikkuvan kuvan kerrontavoima on niin paljon vahvempi kuin niin kuin tekstin yhdestä näkökulmasta. Ja sitten siellä Etelä-Afrikassa olin mediatyössä, tein videoita sekä sille meidän missionuorten keskukselle että sitten myös kristilliseen televisioon. Ja esimerkiksi tämä on mun niin kuin suurin saavutus mun mielestä tällä alalla on, että YouTubessa yhdellä mun videolla on melkein 700 000 katsojakertaa. Niin aika monta, pitkä rivi tulisi ihmisiä, jos laittaisi 700 000 vierekkäin. Että miksi juuri sillä, sen nimi kyllä on Murhaaja Marko, että se nimi ehkä on sellainen, joka houkuttelee katsomaan, mutta ne algoritmit on niin ennakoimattomia ja hallitsemattomia, että miksi juuri se on saanut niin paljon katsojia, kun ne muut samantapaiset tarinat ei ole saanut niin paljon katsojia. Mutta sitten mä tein siellä Etelä-Afrikassa myös
ihmiskaupan vastaista työtä prostituoitujen parissa ja pääasiassa sitten oli rinnalla kulkijana yhden eteläafrikkalaisen naisen kanssa. Ja hän sitten tuli uskoon ja halusi kertoa tarinansa muille. Me kutsuttiin niitä kadun naisia aarteiksi sen perusteella, kun Jesaja sanoi, että minä annan teille aarteita pimeyden kätköstä, niin se oli meissä niin kuin teemajae. Sitten siitä hänen tarinasta syntyi kirja omakustanteena englanniksi, sen niminen kuin Buttercup. Ja me tehtiin se kirja sitä varten, että sitä voi käyttää tavoittavassa työssä siellä kaupungissa. Ja sitten se käännettiinkin myös saksaksi ja sitten se käännettiin suomeksi. Ja sitten se voitti Suomessa vuoden kristillinen kirjapalkinnon 2019. Ihan täysin, mulla on niin kauheasti tämmöisiä täysin suunnittelemattomia tarinoita, että sitten Jumala tarttuu johonkin pieneen uskon askeleeseen ja sitten tekee enemmän lupauksensa mukaan kuin voimme pyytää tai kuvitella. Mutta tämän kirjan haluaisin antaa tänään jollekin. Eli nyt katsokaa tätä kantta, ja mä en nyt katso teitä, niin joku, jolla on jotakin tämän kirjan kannen väriä päällä tänään, niin jo nostaa käden ylös, niin saa tämän kirjan. No niin, siellä on voittaja, jee, tapataan. Oikein. No tuon kirjan kirjoittamisesta sitten syntyi sellainen kaipaus, että olisipa kiva kirjoittaa lisää, kun en ollut sitten 10 vuotta juuri kirjoittanut muuta kuin jotain videokäsikirjoituksia. Ja sitten mä aloin kirjoittaa omaa tarinaani, tai koen, että Jumala halusi, että mä rupean kirjoittamaan mun tarinaa kirjaksi. Ja mä ajattelin, että miten siihen on, neuvotteletteko te Jumalan kanssa koskaan? Ei tää käy päinsä, ei tähän ole aikaa. Ja no kuitenkin se tuntui niin vahvasti, mä aloitin sitä ja sitten tuli koronasulut ja sittenhän sitä aikaa oli. Se oli niin kuin täydellinen aika kirjoittaa. Ja siitä syntyi sitten kirja kutsuna Kuuliaisuus, tavallisen naisen epätavallinen elämä. Ja mulla on niitä kirjoja tuolla ja näitä muitakin saatavilla, jos haluatte hankkia. No sitten mä johdatuin Suomeen ja silloin 2 vuotta sitten sitten nyt musta on tullut kirjailija suunnittelemattomasti. Ja nyt mä oon kirjoittanut sitten tällaisia raamattutyökirjoja. Ensimmäinen oli Kuulolla, johdatusta joka päivä, jonka teemana on johdatus ja Jumalan äänen kuunteleminen ja kuuliaisuus. Ja sitten tämän toukokuussa ilmestyneen kirjan teema on luottamusta, on koko painolla luottamusta joka päivä. Ja nyt mulla on aineisto valmiina 3, jonka teemana on kuuliaisuus. Se työnimi on Yhdessä, eli yhdessä Jeesuksen kanssa. Kuuliaisuutta joka päivä, se perustuu roomalaiskirjeeseen. Mutta saan nähdä, milloin mä saan keskityttyä siihen, että mä saan sen kirjoitettua, sen käsikirjoituksen. Mutta tämmöinen vaihe nyt mulla. Sitten on niin kuin elämä niin jännittävää, että ei tiedä mitä vuoden päästä tapahtuu. Niin sellaisia ennakoimattomia käänteitä tulee, mutta musta se on tosi kiva. Se käy mulle, kun muistatte mun se mielipuuha oli matkustaa ja joutua ennakoimattomiin tilanteisiin ja selvitä niistä. Ja sitten kun mä tulin uskoon siellä Maria sisarten luona, niin ensimmäinen asia, minkä mä koin, Jumala puhui mulle, luovun matkustelusta. Ja sehän oli iso. Se oli niin kuin kuolema. Mä luulen, että kun mä oon Suomessa loppuelämä, että mä oon niin kuin vankilatuomion nyt saanut. Mutta Jumalalla oli sitten muut suunnitelmat ja ehkä hän halusi puhdistaa mun motiiveja sitten siitä, mutta tämmöiseksi on Jumala mut luonut. Sitten se johdatti mut lähetystyöhön ja sitten tää vaan niin jatkuu tää seikkailu. Kyllähän se eläkeiäkin tässä alkaa häämöttää, mutta saa nähdä milloin se sitten toteutuu. Riittikö tuo nyt esittelyksi? Sitten jos on kirjan, niin sieltä ne kuulee. Ja... Niin, sä oot lukenut sen. Olen. Ja sä oot lukenut sen. Onko muut lukenut kutsuna kuuliaisuuden, sen vaaleanpunaisen kirjan? Aivan uskomaton. Mitäs Timo sanoo? No aivan tykkäsin kanssa. No mistä sä tykkäsit? Sen mä itse sanon.
Sä sekoilit joskus. Se oli hyviä juttuja ja Jumala silti tykkää. Rehellistä kirjaa. Rehellisyydestä mä tykkään. Kato Pohjanmaalla sanotaan asiat niin kuin ne on. Niin, mä tykkään siitä. Ja mä joudun aina punaan ulkomailla siitä, kun suomalaiset on suorasukaisia. Niin mulle käy se sellainen tää pohjanmaalaistyylinen suorasukaisuus kyllä. Mutta nyt sitten tänään olisi tarkoitus tehdä tämmönen, no en mä tiedä onko se virtuaali oikein, mutta pitää niinku tämmönen raamattu ryhmäkokous. Eli tutkia yhtä raamattujaetta tämän kirjan pohjalta ja tämän syvälle sanaan. Mä kehittelin tämmöisen syvälle sanaan raamatun tutkimisohjelman, jota näissä kirjoissa käytetään. Ja Övermarket Seinäjoelta lähti mua käyttämään täällä ja on ollut heillä viime yönä yötä. Ja he on Seinäjoella ryhmässä, jotka teki tuon Kuulolla-kirjan ja sitten nyt olette tässä Kokopainolla ryhmästä. Te olette nyt asiantuntijoita, että voin mä kysyä teiltä neuvoa tässä nyt, jos tulee pula-aika. Kyllä sä osaat. Ja tämä Kokopainokirja pohjautuu Psalmiin 23. Ja kun mä oon nyt viime aikoina, kun mä oon tutkinut itse Raamattua, niin mä oon aina kysynyt, että mitä sä haluaisit, että mihin mä paneudun nyt seuraavaksi. Ja sitten silloin mä olin edelliset jutut viimeistellyt ja valmistanut, niin sitten kysyin Jumalalta, että mitä sä haluaisit, että mä seuraavaksi tutkia. Mä koin, että Jumala ohjasi mut tutkimaan Psalmia 23 ja mä en ollut kauhean innostunut siitä, kun se tuntui niin tutulta. Ja sellaiselta sen on ulkoakin opetellut ja mitä siitä nyt enää voisi uutta löytää. Ja sitten kun mä paneuduin siihen, niin sehän olikin aarrearkku. Ja sitten mä tajusin, että tämä niinku, koko yksi psalmi niinku sopisi tähän syvälle sanaan rakenteeseen, jonka mä olin siihen ekan kirjaan kehitellyt. Ja sitten siitä löytyi teema, tämä luottamus. Ja niinku otsikot tai teemat tässä kirjassa on, että elämäni on Jeesuksessa ja hyvinvointini on Jeesuksessa ja elämäni suunta, turvallisuuteni, toimeentuloni ja tulevaisuuteni on Jeesuksessa. Ja nämä tosiaan pohjautuu tähän Psalmiin 23. Tuleeko sulle mieleen yhtään Psalmiin 23 pohjautuvaa laulua? Sulla ainakin tulee. Niitä suomeksi, jos googlaa Herra on minun paimeneni, niin sieltä tulee aika monta eri versioita saman nimistä laulua. Ja se on inspiroinut kirjailijoita ja runoilijoita vuosisatojen ajan. Ja siitä on tehty kymmeniä virsiä eri kielillä ja ylistyslauluja ja klassista musiikkia, esimerkiksi Bach ja Schubert ja Bernstein on säveltänyt sen pohjalle. Ja popmusiikkiakin Duke Ellington ja Pink Floyd ja U2 U2 on tehnyt musiikkia esimerkiksi. Ja se sanotaan Psalmi 23, että se on, ja sehän on kaikkein tunnetuin psalmi, että se on roomalaiskirjeen luvun 8 ja 1 13 kohdan sen rakkauden ylistyksen rinnalla. Niin kuin nämä kolme on Raamatun helmet. Roomalaiskirjeessä se, että kukaan ei voi eikä mikään voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Maailman kirjallisuuden helmi, tämä runo, Psalmi 23. Ja se on vetänyt lukemattomia ihmisiä myös Jeesuksen omiksi. Ja mulla on omakohtainen suhde, tai niin kuin kokemus, tai ei nyt omakohtainen kokemus, mutta mun hyvät ystävät, siellä kun mä olin New Yorkissa katulähetystyössä, semmoinen pariskunta kuin Richard ja Dixie Galloway perusti sen järjestön 80-luvun loppupuolella. Ja heidän tarina oli semmoinen, että ne oli semmoisia niin kuin omalla työllä rikastuneita miljonäärejä. Ja menestystä tuli kovasti ja rikkautta ja ne asui sellaisessa linnamaisessa talossa ja niillä oli monta autoa ja Rolls Royceja ja tosi ylellistä ja lentokonekin, oma lentokone ja niin kuin tämmöistä oikein niin kuin American Dream unelma elämää, mutta hintana oli sitten stressin ja paineen
Ja kaiken sen hintana oli päihderiippuvuus. Alkoholi ja kokaiini. Se Richard käytti kokaiinia ja joi niin kuin enemmän kuin se Dixie, että se ongelma oli se Richard. Ja heillä oli 3 lasta ja Dixie aina sitten sanoi, että eikö sä voi lopettaa. No, ei se sitten. Ja hän lupasi, Richard lupasi, mutta ei se onnistunut. Ja sitten tuli päivä, jolloin Dixie oli niin kuin ihan hajalla, että tämä ei toimi, että jotain on tapahduttava. Ja mun sydän on ihan rikki semmoisena niin kuin sirpaleina, niin kuin tuulilasi menee, jos siihen osuu joku kivi. Heitetään, niin kun mä asuin Etelä-Afrikassa, niin mun tuulilasiin heitettiin kivi, että kun mut yritettiin ryöstää ja se meni semmoiseksi, se ei mennyt rikki, että se ei tullut reikää, mutta se meni semmoiseksi sirpaleiseksi. Tälleen mä niin näin sen Dixin sydämen. Ja se harhaili siellä niin kuin tosi taakkoitettuna siellä sen linnamaisessa talossa. Ja siellä oli kappeli, niillä oli kappeli siellä talossa ja se meni sinne kappeliin ja siellä ja rukoili uskovaisesta kodista, rukoili ja että mitä tässä pitäisi tehdä. Ja siellä oli Raamattu auki psalmin 23 kohdalta. Ja se luki sen tälleen vähän niin kuin ohi menneen sitä psalmia ja sitten se imasi hänen huomionsa. Ja Dixie luki sitä psalmia 23 ja Jumala kohtasi hänet siinä. Ja Dixie tuli uskoon ja hän kokee, että sydän eheytyi. Ne sirpaleet eheytyi. Ja hän sanoi sitten Richardille, että nyt hän on tullut uskoon ja näin ei voi jatkua, että sun täytyy lähteä. Tämä on meidän koti ja perheen koti ja sä lähdet, jos sä haluat jatkaa meidän kanssa, niin sun täytyy saada elämä kuntoon. No sitten Richard tajusi, että nyt ei enää, jos nyt ostaa timanttisormuksen tai luksusloman, niin se ei enää nyt toimi tässä kohtaa. Ja tosi kysymyksessä. Ja hän polvistui sitten yksin makuuhuoneessa sängyn reunalla, että Jeesus, jos sä oot, niin ilmesty mulle, ota mut omaksesi. Ja hän tuli uskoon. Ja seuraavana päivänä meni kirjakauppaan, osti Raamatun ja luki sen läpi. Ei nyt yhden päivän aikana, mutta putkeen. Ja heidän elämä muuttui. He lähti sitten lähetystyöhön Väli-Amerikkaan ja joidenkin vuosien jälkeen sitten päätyivät New Yorkiin auttamaan kodittomia ihmisiä, köyhiä ihmisiä elämään omalla niin kuin kannatusrenkaan turvin. Olivat sitten luopuneet niistä omaisuuksista. Mutta näin iso elämänmuutos tapahtui tämän meille kaikille tuttuun psalmi 23 kautta. Raamatun sanassa, kun se kolahtaa, niin kuin säkin mainitsit, että kun se kolahtaa, se puhuttelee, niin siinä on voima, se on elävää. Se on elävää sanaa. Niin, nyt mä ajattelin sitten tämmöistä, että tutkitaan yhtä jaetta, psalmi 23 viimeistä 6. jaetta yhdessä. Mutta ennen kuin mä laitan teidät menemään sitten niin vähän ryhmiin tai pareitaan tai kolmisin keskustelemaan, mä ohjaan sen täältä, niin katsotaan vähän sitä psalmi 23 taustaa. Kuka se on kirjoittanut? Psalmi 23. David, oikein muistettu. Davidhan syntyi 1040-30 ennen Kristusta Betlehemissä ja sen isä oli lammasfarmari ja niitä veljeksiä oli useita ja varmaan jokainen vuorollaan paimensi niitä lammaslaumoja siellä. Sitten 1000-luvun alkupuolella ennen Kristusta Davidista tuli kuningas ja hän kuoli 961 ennen Kristusta. Ja Raamatun tutkijat on yksimielisiä siitä, että David kirjoitti tämän psalmi 23 niin kuin elämänsä loppupuolella. Että katsoo elämää taaksepäin, niin kuin meillä alkaa olla niin kuin jo sitten taipumusta arvioida elämää ja miettiä, mitä on tapahtunut. Ja hän on muistellut vähän kaiholla ehkä niitä nuoruuden lammaspaimen vaiheita ja sitten ajatellut sitä, mitä hän on oppinut Jumalasta ja sitten pystynyt niin kuin ajattelemaan sitä, että kun hän oli paimen, Jumala on samalla tavalla paimentanut häntä ja paimentaa meitä. Ja
se teksti on hyvin henkilökohtaista. Minä, sinä, niin kuin tällaista hyvin intiimiä tekstiä. Ja psalmi 23, alkuperäinen yleisö, saattoi olla Daavid saattoi kirjoittaa sen vain niin kuin ylistyksenä Jumalalle, mutta jos sitä on käytetty temppelipalveluksessa, niin sitten se on ollut, koko kansa on ollut se yleisö. Ja miksi se on kirjoitettu? No oikeastaan se on ylistystä just siitä kaikesta, miten Jumala on auttanut Daavidia elämänsä aikana. Mitä niin kuin tällaisia universaaleja totuuksia sitten voidaan löytää, eli miten sitä voi soveltaa, miten se on totta ihmiskunnan elämässä muutenkin hänen Jumalan omien ihmisessä. Et Jumala on kertakaikkisen luotettava. Ja tänään nyt sitten tutkitaan yhdessä jaetta 6. Sehän menee silleen, että sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päiväni loppuun asti. Mutta tässä on, miltä se kirja näyttää sieltä sisältä. Sitten, että kun luetaan tämä koko psalmi, niin kuin on hyvä aina tutkia, jos jotain yksittäistä jaetta tutkii, niin lukea se, mitä ennen tapahtuu ja se kokonaisuus. Tai mitä jälkeen tapahtuu. Mutta ennen kuin nyt paneudutaan tuohon, niin nyt muodostettaisiin ryhmiä. Kävisikö teille tämmöinen vähän erilainen saarna, että te oottekin niitä, jotka miettii sitä sisältöä ja sitten voidaan yhteenvetoa tehdä lopussa. Hyvä! Mä oon huomannut, kun mä oon nyt uskaltanut pitää näitä, niin 2-3 hengen ryhmiä, että jokainen saa mahdollisuuden kertoa, mutta siis nyt täytyy sanoa, että ei ole pakko. Tähän ei ole pakko osallistua, täysin vapaus. Mutta mä oon huomannut, kun mä oon uskaltanut näitä nyt pitää muutamissa seurakunnissa, aina mulle tulee eniten sellaisia niin kuin säihkysilmäisiä kiitospuheenvuoroja loppuun. Että oli niin hyvä, että tämmöistä pitäisi seurakunnassa ollakin, että saadaan kohdata toinen toistamme ja tutkia yhdessäkin Raamattua. Niin nyt sillä rohkeudella, sen antamalla rohkeudella ehdotan tämmöistä teillekin. Niin nyt muodostakaapas niitä ryhmiä, voi siirtää niitä tuolejakin vähän, että on mukava jutella ja kuulla. 2-3 henkeä. Ja sitten voi olla mukana ryhmässä, vaikka ei nyt haluaisikaan siihen osallistua, mutta voi kuitenkin kuulla, mitä 338 käännöksessä sanotaan: sula, hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua Herran huoneessa päiväni loppuun asti. Ja Raamattu kansalle käännös: sula, hyvyys ja armo seuraavat minua kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päiväni loppuun asti. Aika samanlaisia. No sitten jos osaa englantia tai jotain mitä tahansa muuta kieltä, niin voi käyttää myös niitä vieraskielisiä käännöksiä. Mutta tässä on nyt muutama englanninkielinen vaihtoehto. English Standard Version. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Ja New Living Translation. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Ja Message käännös: your beauty and love chase after me every day of my life, and I'm back home in the house of God for the rest of my life. No nyt voisitte muutaman minuutin jutella sitten näistä eroista, että mihin kiinnitätte huomiota, mitä eroja ehkä huomaatte näissä. Siis siinä ihan, vaikka noissa suomenkielisissäkin, jos ei osaa englantia, jos osaa englantia, niin voi verrata myös sitä. Ja jos siinä ryhmässä on osa ja osa ei, niin voi myös auttaa kääntämään sitä ja juttelemaan niistä eroista. 3 minuuttia. No hyvä. Huomasitte eroja siellä. No sitten yleensä seuraava askel.
mulla on ja näissä kirjoissakin on, että kun huomaa eroja, niin sit mua kiinnostaa, että mikä se on sitten ollut alkuperäisellä, niin kuin, mikä se alkuperäinen merkitys on ollut hebreaksi tai kreikaksi. Ja netissä on työkaluja siihen, semmoinen interlineaarityökalu löydettävissä, esimerkiksi raamattu365.fi tai englanninkielinen ilmainen blueletterbible.org ja sitten nämä perinteiset Novumit ja Strongsit ja tällaiset niitä työkaluja on mahdollisia käyttää. Ja yleensä mä tutkin just semmoisia sanoja, missä on eroja, tai sitten semmoisia, jotka tuntuu musta vaikeilta ymmärtää, tai jopa vastenmielisiltä, että mä niinku perinteisesti hyppäisin sen kohan yli, kun mä en tajua sitä. Ja se Jumala saattaa näyttäytyä siinä vähän jotenkin, mitä mä en tykkää. Niin nyt mä yritän mennä kohti, että mä niinku oppisin ymmärtämään enemmän ja syvällisemmin Raamattua ja käytän näitä työkaluja. Mutta kuten huomasitte, tässä oli muutamissa sanoissa näitä eroja ja esimerkiksi tämä sula. Sen merkitys on nyt varmasti, todella, taatusti, ilman muuta ja todellakin. Se on nyt tällainen vahvistava sana. No sitten rakkaus, sen käännöksiä ystävällisyys, hurskaus, suosiollisuus, rakkaus, armo, sääli, laupeus. Näitä alkuperäisiä merkityksiä. Ja ympäröi. Sen alkuperäinen merkitys on seurata, tavoitella, ajaa takaa, jahdata. Mitä teille nyt tämän valossa avautuu tästä jakeesta? Jakakaa siitä muutamia ajatuksia. Hyvä. Tästä nyt voidaan se johtopäätös varmaan vetää, että Jumalan hyvyys. Ei ole epäilystäkään, että Jumala ei olisi kiinnostunut meistä ja että hänen hyvyys ja kauneus ja laupeus ja siunaus ja kaikki, me ei voida sitä paeta. Ne seuraa meitä, Jumalan hyvyys seuraa meitä ja se voi ajatella myös sellaisena mielikuvana, että me ollaan sellaisen Jumalan hyvyyden kuplassa, että mihin tahansa me mennään, niin se kulkee meidän mukana. Tai sitten se on, että mihin tahansa mä menen, niin se Jumala seuraa. Mutta se on niin kuin mieti, että no toi menee tuolla, lähtisikö se perään. No, niin kuin, että Jumalan hyvyys ja läsnäolo on aina meidän mukana. Läsnä oleva. Niin. Eikö se ole aika jännä? Tuntuu miltä tuntuu. Tapahtuu elämässä mitä vaan. Niin. Vaikka on tuntunut välillä vähän pahemmaltakin, niin silti se on ollut. Minä en ole kyllä tuntenut sitä. Niin. Sehän se on sit meille haasteellista, kun me ei tunneta sitä, me ei koeta sitä Jumalan hyvyyttä seuraavan meitä kaikkina elämämme päivinä, niin sitten me aletaan epäillä sitä. Ja me aletaan epäillä Jumalan rakkautta ja hyvyyttä meitä kohtaan ja onko se unohtanut meidät. Ja se on kriisi, se on vaikea. Mutta jos me tiedetään, nyt me tämän Raamatun tekstin perusteella voidaan vedota siihen ja heittäytyä siihen tietoisuuteen, että vaikka musta ei tunnu, niin tämä on kuitenkin totta. Ympyrä pyörii kuitenkin, pallo pyörii. Niin. Se ei ole niin kulmikas ehkä kuin meidän ajatuksemme. Niin, Jumalan ympyrä, sellainen, olette nähnyt, ehkä tulee nyt mieleen tuosta mitä sä sanoit, niin kun on niitä semmoisia, jotakin mä koskaan kokeillut, kun ootteko te kokeillut, semmoisia kauhean isoja palloja, mikä sisällä kuljetaan. Se olisi aika jännä kokemus, mutta se kuva tulee nyt tästä. Aivan. Kyllä, se on aika hieno. No sitten kun Raamattua kun tutkii, niin on aina hyvä ensiksi tällä tavalla, niin kun nyt me ollaan pohdittu ja mietitty vähän eri näkökulmista itse sitä tekstiä ja saatu siihen niin kuin tuntumaan ja jotakin tunteitakin on ehkä tullut ja jotakin omaa näkemystä tai vakuuttuneisuutta siitä, niin sitten on hyvä lukea kommentaareja siitä, mitä meitä viisaammat aiemmin eläneetkin ja enemmän tutkineet, Raamattua tutkineet ihmiset on saanut ja kirjoittanut niistä Raamatun kohdista, joita tutkitaan, koska mä oon huomannut ainakin, että jos mä siis luen vaan kommentaaria kylmiltään, niin kun se ei ole sille niin kuin tarttuma pintaan, niin se vaan menee. Mä en muista siitä paljon mitään. Mutta jos mä itse, niin kuin, mitä sille taikinalle tehdään,
alustetaan, vaivannut sitä taikinaa vähän, niin sitten kun siihen tulee se uusi elementti, vaikka voi tai mikä, niin sitten silloin on joku paikka mun ajatuksissa ja mun mielessä. Niin, tässä on nyt yksi pieni pätkä Matthew Henryn kommentaarista, niin luetaan se. Matthew Henry eli 1600-luvulla, että meitä ennenkin on ollut viisautta. Joskus unohdetaan se. Mutta pieni pätkä tästä. Hyvyys ja armo. Kaikki armon... Onko se siellä näkyvillä? Juu. Hyvyys ja armo. Kaikki armon lähteestä pulppuavat virrat luvataan minulle. Armelias armo, suojeleva armo, ylläpitävä armo, tyydyttävä armo. Ne seuraavat minua kaikkialle ja kaikkiin olosuhteisiin, niin kuin erämaassa Israelin leirin jälkeen oli kallioista tuli vettä. Ne seuraavat minua koko elämäni viimeiseen asti. Sitä, jota Jumala rakastaa, hän rakastaa loppuun asti. Kaikki elämäni päivät. Ne ovat joka aamu tuoreita, kuin manna, jota annettiin israelilaisille päivittäin. Varmasti seuraavat. Lupaus on yhtä varma kuin Jumala, joka on totuus, voi sen varmaksi tehdä. Mitä huomioita tästä? Pari minuuttia. Kaikkiin olosuhteisiin. Mennään uudistua. Ihan niin puoliväkisin. Ihanaa. Ja sen kanssa Jumala lupaa sen pitää. Antaa se Onko tämä 365.fi sieltä kommentaattori?
No, tämä on tätä Matthew Henryä ei ole käännetty suomeksi. Okei. Niin, Keittiö ja mutta vessa se on ja ilmainen. makkari ja- Siis siinä ei copyrightia enää, se oli Niin. vanha. Joo. Niin mä oon sitten kääntänyt niitä englanninkielisiä. Just. Joo, on niin vanha tosiaan, että ei ole mitään sellaisia esteitä. Niin. Niin näitä on pieniä pätkiä tässä koko painolla kirjassa on sitten näissä psalmikohdissa sieltä käännetty. Mä oon kääntänyt. Koska mä huomasin silloin, kun tuossa Kullola-kirjassa ei ole käännetty näitä kommentaareja, sitten jotkut ei mielellään käytä nettiä. Ja sitten mä halusin, että niillä olisi kuitenkin mahdollisuus lukea jotakin tällaista kommentaaria, niin siksi laitoin sitten tähän uuteen kirjaan. Siinä Kullola-kirjassa on sitten siellä viikon varrella niin opetusta Jumalan äänen kuuntelemisesta vähän enemmän. Se on sillä tavalla eroa tästä koko painokirjasta. Mutta kummassakin kuunnellaan, harjoitellaan myös sitä. Ei, miltä vuosisadalta tämä nyt oli? Mun mielestä se oli 1600-luvulla eli. Niin sitten se kielikin on, se englanti on vähän sellaista vanhaa aikaista. Ja tässäkin se vähän näkyy, vaikka mä yritin aikaistaa sitä siis nykyaikaista. No seuraava askel on sitten kuvitella itsensä siihen tekstiin tai niihin ihmisiin, joista se Raamatun kohta puhuu. Koska ne Raamatun henkilöt oli lihaa ja verta, tavallisia ihmisiä niin kuin meidän. Ne tapahtumat oli todellisia. Ne ei ollut sille tarinaa, niin kuin novellia vaan, tai romaania, vaan ne oli historiaa. Ja Raamattu herää eloon ihan uudella tavalla, kun kuvittelee itsensä paikalle. Et miten olisi itse toiminut tai miltä olisi musta tuntunut, jos Jeesus mä olisin ollut opetuslapsi ja se olisi sanonut mulle noin. Ja, niin se on yksi tapa, miten voi elävöittää Raamatun lukemista. Vaikka evankeliumeja, että yrittää kuvitella olevansa paikalla. Sellainen raamatuopettaja, filosofi, teologi Dallas Willard sanoo, että tämä on aivan oleellista, jos haluaa kohdata lähemmin Jumalaa Raamatun äärellä. Muuten Raamatusta tulee kuiva, teologinen opus, akateeminen. Tai sitten tulee sellainen tylsä hartauskirja, joka ei kosketa meidän sydäntä. Ja nyt esimerkiksi psalmin 23 kohdalla voisi kuvitella olevansa lammas, joka määkii siellä niityllä, tai voisi kuvitella olevansa paimen. Ja että miltä tuntuu yöllä tai päivällä. Tai voi niinku ajatella, miltä näyttää, mitä kuulisi, mitä näkisi, mitä haistaisi, miten kokisi jotkut tilanteet. No, tämä on nyt vaan tässä teille yksi keino elävöittää Raamatun lukemista. Mutta me hypätään tämä nyt yli. No, seuraava askel on sitten selvittää, että mitä mahdollisesti siitä tutkittavasta raamattujakeesta löytyy, selviää, minkälainen Jumala on. Ja se, minkälainen Jumalakuva meillä on, vaikuttaa ihan kaikkeen. Se vaikuttaa siihen meidän arkeen, se vaikuttaa siihen, miten me rukoillaan, miten me ylistetään, lähteekö meidän sydän mukaan siihen, uskotaanko me, kun me rukoillaan, että joku kuuntelee. Miten me suhtaudutaan itseemme, miten me suhtaudutaan toisiimme, miten me suhtaudutaan lapsiin tai vanhuksiin tai miten me tehdään työtä. Meidän Jumalan kuva siellä pohjavirtauksessa vaikuttaa kaikkeen. Ja Jumala haluaa oikaista meidän Jumalakuvaa. Hän haluaa tulla, niin kuin me halutaan tulla tunnetuksi sellaisena kuin me ollaan, niin hän haluaa tulla tunnetuksi sellaisena kuin hän on. Ja Raamattu on ihan paras. Ja tietenkin saadaan kokemusta hänestä ja tietoa hänestä myös oman kokemuksen kautta, miten toisten ihmisten kokemusten kautta, miten me luetaan kirjoista tai monista lähteistä, mutta Raamattu on ihan tärkein lähde siinä. Niin, nyt katsotaan sitten tästä, että mitä tämän psalmin 23:6 perusteella selviää Jumalasta, minkälainen hän on, ja sitten myös mitä sitä selviää ihmisestä ja sitten Jumalan ja ihmisen välisestä suhteesta. Kaksi minuuttia.
Usein on helpompi löytää sitä, että minkälainen Jumala on, kuin sitten se, mitä se kertoo ihmisestä, Jumalan ja ihmisen välisestä suhteesta. Se on vähän semmoista, joutuu kääntämään ja vääntämään ja vähän semmoista aivojumppaa tekemään, mutta aina sieltä sitten myös löytyy se ominaisuus ihmisestä. Ja se on joskus paljastavaa. Mä useimmiten löydän sellaisen ominaisuuden, että mä tarvitsen Jumalaa ja mä en selviä ilman Jumalaa. Opettaja. Ole Mitä tässä se, saan asua Herran huoneessa, niin on mulle vähän kysymysmerkki, mitä se oikeasti tarkoittaa, kun saan asua Herran huoneessa, kun mulla on elämäni loppuun saakka. Mikä sulle siinä on kysymys? No kun monesti puhutaan juuri siitä, että Herran huoneessa on vähän niin kuin kirkko tai jotain muuta, että tästä tulee tämmöinen ahdasmielinen käsitys, että mitä se tarkoittaa. Niin. Mitä se on sitten tässä Jumalan ympyrässä, jos näin voi puhua. Niin, että sitten kun elämä alkaa olla loppupuolella, niin kaikki tuodaan patja tänne kirkkoon ja sitten siirrytään jälkikisuuteen. No mitäs muita ajatuksia teille tulee tästä Herran huoneessa asumisesta? No. Ole hyvä. No, me ajateltiin vähän sitä silleen, että ollaan Herran läsnäolossa. Ja sitten me tuo heitettiin semmoinenkin, että kun sanotaan, että me ollaan niinku, ja millainen se nyt menee tarkkaan ottaa, kun miten se Raamatussa sanotaan, että me ollaan niinku Jumalan pyhän hengen temppeli. Meidän ruumis, että tavallaan me ollaan niinku kun me asumme tässä ruumiissa, niin. me asumme Pyhän Hengen temppelissä ja Herran huoneessa. Tämä on ehkä vähän ahdastulkinta, mutta niinkin voisi, tai niin, täällä nyt ainakin voitiin ajatella. Kyllä. Joo. Ja sitten tuleeko muita ajatuksia? Oliko tässä jo? No, niin kuin se alkuperäinen ajatus mullakin on se, että Daavidilla oli tällainen toivomus, että hän saisi niin kuin siellä temppelissä asua, eli Jumalan läsnäolossa. Niin. Se oli se hänen niin kuin se, mitä hän halusi. Niin. Mutta se, että mitä se on tässä niin kuin tässä arkielämässä, niin se on Jumalan läsnäolon harjoittamista. Niin. Mutta sehän sanoo, että minä saan. Niin. Eikä minä toivoisin. Mikähän se käännös siinä kohdassa olisi, kun sehän sanoo saan, eikä toivoisin. Mikähän se käännössana on sitten? Onko se toivomista vai vaan niin kuin pelkästään niin kuin toteamista, minä saan? Se on sulle nyt tehtävä kotiläksy. Sokeaa luottamusta, uskoa. Niin. No sitten mä muistan semmoisen asian lukeneeni kommentaarista, että Vanhan testamentin aikaan ei ollut kauhean selvä se, kun meillä Uuden testamentin aikaan, että niin iankaikkinen elämä. Niin. Että sehän Jumalan läsnäolohan meillä Jeesuksen uskovilla jatkuu kuolemankin jälkeen, että ei vaan päivieni näiden elämässä, ruumiissa, kehossa elettyjen päivien loppuun asti, vaan iankaikkisesti. Mutta sitten silloin Vanhan testamentin aikaan ei ollut niin selvää käsitystä tästä, että sen takia se on käyttänyt tällaisia sanoja kuin päivieni loppuun asti. Mutta että nämä on mielenkiintoisia pohdintoja, mutta kyllä mäkin olen just tähän Jumalan läsnäolo ajatukseen, niin uskon, että se liittyy siihen, eikä johonkin fyysiseen rakennukseen tai paikkaan. Mutta sitten seuraava askel, nyt on muutama vielä jäljellä, että pongaa lupaukset. Mitä lupauksia tästä Raamatun kohdasta löytyy? Nimittäin lupaukset, Raamatun lupaukset on sitä polttoainetta, jolla meidän usko pysyy hengissä. Me ojentaudutaan ei näkemisen mukaan, vaan hengen silmin ja uskon mukaan. Ja me tarvitaan sitä, että me tiedetään, mitä ne Jumalan lupaukset on ja että me luotetaan niihin, että ne on totta. Niin mitä lupauksia tässä jakeessa on? Huomaatte, että tässä tulee nyt varmaan vähän toistoa, mutta että on erilaisia tapoja ja näkökulmia katsoa sitä samaa ja aina voi löytää jotain, päästä vähän syvemmälle. Ja siinä kun sitä sitten, mitä se nyt olikaan, sitä taikinaa alustaa, niin se niin kuin tulee
kuohkeammaksi ja paremmaksi, kun vähän eri näkökulmista katsoo. Saatteko kuvan tästä? Niin mitä lupauksia löytyy tästä ja ennen kaikkea sitten, että miten ne ehkä koskettaa nyt sun kysymyksiä tai haasteita sun elämässä? 2 minuuttia. No sitten, hienosti olette jaksanut ja selvinnyt tähän asti. 2 askelta. Yksi on kuuntelu ja sitten toinen on soveltaminen. Et miten sitä opittua laitetaan omassa elämässä käytäntöön. Jumala haluaa, että me eletään vuorovaikutteisessa, keskustelevassa suhteessa hänen kanssaan. Hän haluaa puhua meille, hän haluaa kuulla meidän ääntä. Mä eilen illalla rukoilin yhden tytön kanssa. Niin hellyttäviä, kuulkaa ne nuoret. Niin vilpittömiä ja jotenkin etsivät Jumalaa ja kaikessa siinä hormonimylläkässä sitten. Ehkä muistatte omaa nuoruuttanne. Mutta anyways, niin mä sitten tuli mieleen se laulujen laulussa se Raamatun kohta, että ystävät kuulevat sinun äänesi, anna minun kuulla sitä. Tämä on nyt vähän vapaa käännös, kun mä muistan kun mä sen just sanalleen, mutta tämä ajatus, että me puhutaan, meillä tulee joku hätä, me soitetaan ystävältä tai puhutaan puolisolle tai mikä, mutta puhutaan Jumalalle niistä meidän asioista, kaikista. Ja hän haluaa puhua meille niihin meidän asioihin. Ja tämmöisessä keskustelevassa suhteessa, sitä hän haluaa lisätä meille. Ja Jumalan äänen kuuntelua voi harjoitella. Ja siinä saa tehdä virheitä ja siinä saa oppia. Miten Jumala puhuu teille? Mulla on ainakin musiikki. Musiikin kautta, siis ihan sävelen kautta vai sanojen kautta? Sekä että. Niin kuin usein monet sanoo, että laulujen sanojen kautta Jumala puhuu. Kun sä oot musikaalinen henkilö, niin sitten niin kuin Jumala ottaa myös huomioon sen, minkälaisia me ollaan, minkälaisiksi hän on luonut meidät. Mä oon visuaalinen henkilö, mä usein näen kuvia sieluni silmillä. Mitäs muita? Mulla puhuu unessa. Unessa? Aivan. Ne tulee sanoja mieleen. Tulee sanoja mieleen, voi tulla ihan random sanoja, vaikka perhonen tai joku, tai Raamatun kohta voi tulla mieleen, tai sitten ne laulusanat, tai mitäs muita? Profetia. Toiselle henkilölle suoraan Jumalalta. Niin, pyhän hengen lahjojen kautta. Voi tulla profetiaa tai tiedon sanoja tai viisauden sanoja. Ja se ei tarvitse olla sellaista, tulee joku ajatus mieleen ja se on pyhän hengen antama ajatus. Se on sitä profeetallisuuden lahjaa. Pyhän hengen lahjaa. Jumala voi puhua luonnon kautta ja tietenkin. Sanansa. Ja hänellä ei ole mitään kaavaa siinä, miten hän puhuu, mutta sitten yksi kaikista tavallisin tapa on niin kuin ajatusten kautta. Että se, miten Jumala puhuu, vai hän asuu meissä, niin mä ajattelen, että tällä mä itse ajatellut. Pyhän hengen kautta Jeesus asuu meissä, niin sitten se, että hän puhuu niin kuin ajatuksiin ja ajatusten kautta, niin sehän on ihan loogista, kun hän on kerran mun sisällä. Niin se Jumalan puhe kuulostaa samalta kuin mun ajatukset. Ja sitten, ja se voi olla joku idea tai joskus sitä edes tunnistaa, että vaan tulee mieleen, että meet tota kautta kotiin ja sitten siellä tapaa jonkun. Että ei tullut ajatellen, ei tullut niin kuin, nyt Jumala sanoo, käy nyt tuonne ja mene sinne. Vaan tulee vaan mieleen. Joskus sen Jumalan, että se niin kuin tunnistaa, että tämä ei ollut mun ajatus, vaan tämä tuli nyt Jumalalta. Ja sitten kun sitä tarttuu niihin ajatuksiin tai jos tunnistaa, että tämä voisi olla Jumalan puhetta ja katsoo, että niin kuin, toteutuuko se tai lähtee niin kuin siihen suuntaan, että sitten avautuuko se asia tai joku, mikä se voi olla, niin sitten se varmentuu, että oliko se Jumalan puhetta vai ei.
että siihen Jumalan puheeseen kannattaa tarttua, että se, niin kun tulee tuolta tällainen kuva, niin kuin lintu lentää, sitten mä tartun siihen, eikä anna vaan se kulkee, lentää mun pään yli. En tiedä, onko tuosta apua, mutta sellainen nyt tuli mieleen. Mutta tästä voisi puhua ihan oman satsinsa tästä Jumalan äänen kuuntelemisesta, mutta tämä on tosi tärkeää meille, koska se kun me kuullaan Jumalan puhetta meidän sydämeen, niin se pitää meidät elossa ja sellainen, niin kuin me tiedetään Jumalan, niin kuin voidaan kokea sitä kautta, että Jumala tykkää meistä. Ja että hänen mielisuosionsa on meidän kanssa, että me ollaan, että hän on hän rakastaa meitä ja haluaa osoittaa sitä. Joskus hän kyllä voi nuhdellakin, että oliko toi nyt ihan järkevää. Tai jotakin. Harvoin mä oon kokenut, että Jumala tolleen puhuisi mulle, vaikka hän nuhtelisikin. Että se on enemmän kuin nyt, oliko toi nyt. Mutta ihan aluksi, kun mä rupesin harjoittelemaan silloin uskoon tultuani tätä, niin mä otin päiväkirjan ja mä sitten olin valmiudessa, että mä kirjoitan ylös, mitä mulle tulee mieleen. Ja sitten Jumala usein, siis se ajatus, mikä mulle tuli usein mieleen, oli, että mä rakastan sua, Maarit. Ja sitten mä kirjoitin sen ylös. Ja sitten seuraavana päivänä, kun mä taas harjoittelin sitä, kysyin, että mitä sä haluat sanoa, mä rakastan sua, Maarit, ja mä kirjoitin sen ylös. Ja sitten kun sitä tapahtui monena päivänä, mä ajattelin, että nyt tää ei kyllä ole Jumala tai joku fiksaatio jäänyt päälle, että en mä osaa tätä. Niin mä en enää harjoitellut Jumalan äänen kuulemista. Näin jälkikäteen ajatellen, mä en ymmärtänyt, en pystynyt ottaa vastaan sitä, että Jumala rakastaa mua. Mulla ei ollut kapasiteettia, kun erinäisistä syistä voitte lukea kirjasta. Mä en kyennyt, se niin mulla löi tyhjää, niin mä ajattelin, että ei toi ole Jumalan puhetta. Mutta hän todella, mä uskon, että hän todella halusi vakuuttaa minut rakkaudestaan. Ja nytkin mä usein, kun mä harjoittelen Jumalan äänen kuuntelemista tällä vaikka tämän työkirjan tai tämän menetelmän kautta, niin mun tulee usein sellaisia ajatuksia, että voi kun sä oot söpö, tai en mä tiedä mitä hän se sanoisi miehille, sanoiko se teillekin söpö. Mikä? En tiedä mitä hän sanoo miehelle. Tällaisia niin kuin, että mulle tulee sitten sellainen niin turvallinen olo siitä. Ja onko se valhetta, että Jumala rakastaa meitä, että mulla voi olla turvallinen olo? Ei, se on totta. Että me voidaan elää sellaisessa, siinä hänen todellisuudessa. Eikö se olisi aika kivaa? Niin sitten tätä voi harjoitella. No, uskalletaanko tänään harjoitella? Kun sit se on hirveän inhottavaa, jos niinku antaa niinku, että Jumala puhuu mulle, että ei tule mitään mieleen. Ja sitten, että mikä musta on vikana. Uskallatteko ottaa sen riskin tänään? Joo, tulla vaan. Tehdään siis nyt näin, että hengitetään syvään, jos jännittää. Ihan rentona vaan, mukava asento siinä. Ja rukoillaan, että puhu minulle. Ja mä usein muuten harjoittelen silleen, että mä kysyn, mitä sä ajattelet musta? Ja sitten mä oon söpö. Kysytään häneltä, ollaan avoimia, mitä hän haluaa ehkä antaa rohkaisuksi tänään. Yes? Joo, kiitos Jeesus, että voidaan tässä harjoitella sun äänen kuuntelemista. Puhu meidän sydämelle, Herra. Kiitos siitä, että sä asut meissä ja että sä rakastat meitä ihan hirveästi. Ja rukoilen Pyhä Henki, että sinä tässä annat meille jotakin, mitä sitten sun sydämellä onkaan meitä jokaista varten. Ja Jeesuksen nimessä hiljennetään omat ajatuksemme ja kaikki häiriötekijät ja vihollisenkin häirintä, kaikki valheiden syyllistäminen. Jeesuksen nimessä suljetaan ovi niille ja ollaan Pyhänkin avoimia sinulle. Kiitetään etukäteen siitä, mitä sä annat.
Ja kiitos siitä, että jos et nyt anna mitään, niin et voidaan olla avoimia sille sun puheelle täältä lähdettyäkin. Ja pitkin viikkoa voit puhua ihan milloin missä tilanteessa tahansa. Mutta halutaan oppia kuulemaan sun ääntä. Niin, vietetään tässä hetki hiljaa. Kiitos Jeesus. Ja usein kirjoissakin, kun tästä aiheesta puhutaan, niin sanotaan, että se ensimmäiseksi tullut ajatus olisi se, mitä ei sit ole ehtinyt suodattaa. Että se olisi se, mitä Pyhä Henki haluaa antaa. Mutta joskus tulee niin hulluja ajatuksia mieleen, että ei niistä tiedä, mutta tiedättekö sen, että kun niitä sitten myös jakaa toisille, niin se voi saadakin vahvistusta siihen, että tämä saattokin olla Jumalan puhetta mulle. Ja nyt mä haluaisin kannustaa teitä siinä ryhmässä kertomaan, jos teille tuli mieleen jotain, että mitä teille tuli mieleen ja kuuntelemaan toinen toistanne siinä. Jos ei tullut mitään mieleen, niin voi sanoa, että nyt ei tällä kertaa tullut mitään mieleen. Se on ihan okei. Mä ymmärrän, että tämä on tällainen niin kuin, vähän teennäinen tilanne tässä, mutta että tälle me voidaan harjoitella. Mulle tuli mieleen kuva ankkurista. Ja musta tuntuu, että ankkuri sit mulle symbolisoi sellaista niin kuin, tukevuutta tai pysyvyyttä tai turvallisuutta tai sellaista, että nyt kun mä tässä on teidän kanssa tutkinut Raamatun sanaa, niin mä oon heittänyt ankkureita teidän elämään. Semmoinen ajatus mulle tuli. Niin, että se on Jumalan mielestä kiva. Niin, jos uskallatte, rohkeasti vaan jakakaa ajatuksia. Mitä me harjoitellaan Jumalan kuuntelemista. Tai kuullaan sitä päivittäisissä askareissamme tai milloin sitten tahansa, niin että se rimmaa Raamatun sanan kanssa. Tämä on aina sitten se lopullinen auktoriteetti, minkä avulla arvioidaan sitä, mitä me kuullaan. Ja senkin takia on hirveän hyvä olla säännöllisesti sanassa, että pysyy koko ajan tuntuma siihen Jumalan sanan totuuteen. Ja pystyy arvioimaan vaikka sen vierailevan puhujan puheita, että onko nuo raamatullisia vai ei. Omia puheita ei tarvitse. Ei omia tarvitse, omista ongelmia. No sitten vielä yksi askel ennen kuin rukoillaan. Niin sanan tarkoitushan on ohjata meidän elämää. Ja muista, että luottaminen on aktiivista toimintaa. Et kun me luotetaan Jumalaan, niin siitä seuraa toimintaa. Sana ohjaa ja kannustaa ja rohkaisee ja tarvittaessa korjaa. Ja mitä totuuksia haluaisit nyt tästä tänään tutkitusta sanasta muistaa? Mitä otat mukaan, kun lähdet tästä? 1-2 totuutta. Ja miten sä voisit soveltaa jotain oivallustasi tänään, tullutta oivallustasi tai löytöä omassa elämässäsi nyt? Muutama minuutti tästä. Rukousaiheen. Nyt tämän
Raamatun tutkimishetken pohjalta, että mikä olisi tähän liittyvä rukousaihe. Ja sitten voisitte rukoilla toistenne puolesta lyhyesti. Kävisikö sellainen vielä? Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus Raamatusta ja siitä, että sun sana pitää meidät hengellisesti hengissä. Meidän henki pysyy hengissä, kun syömme sun sanaa. Ja anteeksi, että me ollaan ehkä oltu välinpitämättömiä ja laiskoja sun sanan äärellä. Että ei ole vietetty aikaa sun sanan äärellä. Auta meitä, Herra. Sä näet sen kaipauksen, joka meillä on sun puolella. Auta meitä myös tutkimaan sun sanaa ja saamaan siitä lisää ruokaa. Ja kiitos siitä, että sä oot luvannut olla meidän kanssa ja siunata meitä ja et koskaan jätä etkä hylkää meitä. Jeesuksen nimessä, aamen. Ja vielä mä halusin mun omat löydöt jakaa teille, kun mä tutkin tätä. No, turpona tulee nyt. Hyvyys ja armo seuraavat minua aktiivisesti, ajavat minua takaa, pysyvät kannoillani tai on siinä semmoisessa pallossa. Ne on mun kaikkina hetkinä, kaikkina päivinä viimeiseen henkäykseeni. Jumalan rakkaus ja läsnäolo on taattu. Hyvyys ja armo voidaan nähdä henkilökohtaisina niin kuin adjutantteina, niin kuin tällaisia salaisia agentteja. Hyvyys ja armo kulkee mun turvamiehinä joka paikkaan, mihin mä menen. Sekin voi olla yksi kuva. Jumala haluaa olla mun kanssa. Hän haluaa olla mun elämässä mukana läheisesti. Hän haluaa kuulla mun ääntä ja hän haluaa puhua minulle. Mä saan asua Herran talossa, eli hänen läsnäolossaan, niin kuin puhetta, turvassa, sisäisessä vapaudessa. Herran huone on talo, palatsi, koko maailma on Jumalan taloa, jossa voin asua hänen läsnäolossaan. Mutta hänen läsnäolonsa rauhoittuminen on kuin kotiin astumista lepoon, vapauteen, rauhaan, turvaan. Ja se ei koskaan lopu tai poistu tai etäny, Jumalan läsnäolo meistä. Se on aina meidän ympärillä. Sitten tämmöinen ajatus, että armon ja hyvyyden talo, että se on mun kotiosoite. Se on mun postilaatikossa, se on mun osoite, armo ja hyvyys. Ja ne riittää mun loppuelämäksi, ja kun siltä ne kantaa mut iankaikkisuuteen, josta tämä, mitä me voidaan täällä kokea, on kaikua. Siitä iankaikkisuuden armosta ja hyvyydestä ja kauneudesta ja rauhasta ja myötätunnosta, missä me saadaan elää. Johanneksen evankeliumin 14. luvussa jakeissa 1-3 Jeesus sanoi, älköön sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen, tien sinne te tiedätte. Ja Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Jeesus on se, miten me päästään siihen iankaikkiseen rauhaan. Mutta Jumala on kotini nyt ja hän on mun kotini iankaikkisesti. Ja hänessä mulla on kaikki, mitä mä tarvitsen. Hänessä sinulla on kaikki, mitä sinä tarvitset. Aamen. No, aika monen maratoni tuli tästä nyt. Tuliko mitä uusia oivalluksia psalmista 23:6? Tuliko joku nyökkäille ainakin? Tuliko ehkä jotakin uusia ajatuksia, miten voi tutkia Raamattua? Näistähän voi vaikka yhden mieluisimman niin kuin harjoituksen tai työkalun ottaa käyttöön. Vaikka huomenna tai tänään, kun kotia lukee Raamattua.
Et mikä saa elävöitettyä sitä raamatun äärellä olemista. Ja sitten jos niin näitä kirjoja voi hankkia, mutta vaikka ei hankkisi kirjaakaan, niin mun nettisivulla martteronen.com, niin siellä on, mä oon tehnyt sellaisen niin kuin tämmöisen esitteen, että se ei päässyt tuon mukana sitä, mutta niin kuin tällainen, että se voi mahtua myös raamatun väliin, missä on nämä askeleet, että se on niin kuin helppo sitten katsoa siitä. Ja siellä on muutama muukin ilmainen matsku mahdollista saada martteronen.com. Olikohan mulla muuten sanottavaa? Onko teillä kysyttävää? Nyt. Onko se nyt fi vai kom? Kumpikin toimii itse asiassa. Hyvä kysymys, hyvä tarkennus. Mutta kiitos teille. Ihana olisi nähdä, kuinka te olette mukana. Suurin osa teistä. Ja vaikka ette olisi ollut niin aktiivisesti mukana, kuitenkin omassa mielessä saitte ehkä pohtia ja saada jotain uutta näkökulmaa Raamatun tutkimiseen ja tähän jakeeseen. Oli kiva olla teidän kanssa. Tässä nyt on vielä, ehkä meidän pitää tuossa puolen jälkeen lähteä Seinäjoelle sitten tämän junaan. Niin koska